Teollisuuden prosessien on toimittava myös muutosten keskellä. Jotta uusi voi nousta, vanhan on väistyttävä hallitusti. Kun on aika tehdä tilaa uudelle, Umakon vastaa kutsuun. Umakon on teollisuuden purkutöiden, haalausten ja rakennuspurkujen erikoisosaaja. Purkukohteet on monesti samankaltaisia, mutta jokaisessa on erilaiset olosuhteet, aikataulut ja vaatimukset. Ennen kuin mikään liikkuu, se on ajateltu loppuun. Tässä vaiheessa on ensiarvoisen tärkeää sovittaa turvalliset työmenetelmät aikatauluun. Kun kokemusta on kertynyt useista vastaavanlaisista kohteista, sen pohjalta pystyy arvioimaan, mitä milläkin työmenetelmällä saa tietyssä ajassa aikaan. Projektin taustalla on joukko vankan kokemuksen ammattilaisia, työskentely on turvallista, aikataulut pitää ja projekti etenee tehokkaasti joka kerta. Vaativat työolosuhteet edellyttävät huolellista riskienhallintaa. Teollisuuden huoltoseisakit on minuuttipeliä. Asiakkaan tuotannon on jatkuttava, eikä viivästyminen ole vaihtoehto. Siksi varmistamme selustan esimerkiksi varaamalla kohteelle varakalustoa ja huoltohenkilöä. Käynnissä olevan tuotannon läheisyydessä työskentelyssä on omat riskinsä. Onhan se tietysti hurjan näköistä, kun sulla joku paripannu tuosta ohi menee ja olet siinä vieressä töissä. Turvallisuus korostuu silloin entistä enemmän. Umakonin tarina alkoi vuonna 1988. Metsäteollisuuden tehtaita palvelleesta purkajasta kasvoi valtakunnallinen voima, joka palvelee tänä päivänä Suomen teollisuuden suurimpia toimijoita. Vaikka toiminta on kasvanut, yhteisöllisyys on säilynyt. Lopulta tässä on kyse siitä, että voi olla ylpeä omasta ja kaverin työstä joka päivä. Umakonilaiset lähtee töihin onnistumaan ja se asenne tarttuu. Kun me jotain luvataan, se myös tehdään ja siitä meidät tunnetaan. Kun Umakon poistuu, uusi luku alkaa. Purkaja on Umakon.